Tännehän on saapunut vieraita. No niin, päivää päivää. Sä oot niinku kaukaa tullut nytte. Eihän 100 kilometrin päästä, eihän se ole matka eikä mikään. Siperian Mersulla kun tuossa ajelee, niin pakkanen kaattunut missään. Se on lämmin peli ajaa. Meina. Hei, sulla on ihan niinku tarkoitus. Tähän alkoi kuulostaa uskonnolliselta keskustelulta. Tässä pakkastietoja katellaan. Siellä olisi 13 astetta pakkasta tänään. Mä kyllä katoin ne tiedot, se on nyt ihan turhasta katsomaan. Mä ennakkoa kattelin, se vasta päivittyy ja tämän tiedot hakee. Mutta 13 astetta pakkasta täksi päivää luvattu ja mulla on tuolla kunnon villasukat on tuolla autossa vielä, jos ei ole tänne viherahon luukkuun jonnekin hävinnyt. Tuolla olisi tarkoitus päivystää tuolla jäteasemapisteiden ja vieressä elektroniikkaa. Ja tässä olisi tällainen kunnon kyltti. Ostetaan elektroniikkaa! Tänne olisi tarkoitus houkuttaa ihmisiä sitten poikkeamaan meikäläisenkin luona siinä autossa ollessa pastissa. Eli sä menet nyt sitten Kujalan sinne se pienjäteasema Pillerin nurkille. Näin on, siellä on tää Serkontti. Niin sinne julkiselle puolelle, että joo, mistä ei voida häätää pois. Eli ihan samanlaisia juttuja kuin siellä Kangasalan kierrätyskeskuksessa, joka on tosin tänä päivänä jäteasema. Eli kaikki mitä sinne viedään, joo, menee sitten. Mut Kujalan pienjäteasema Pillerin nurkilta tai siitä sisäänmenon väylä. Siinähän on portti, siihen saa auton hyvin parkkiin. Joo, sieltä mut tänään tavoittaa ja tarkoitus olisi ainakin aamupäivä siellä olla passissa ja ottaa kaikki hyödynnettävissä olevat ATK-jäte talteen. Et ihan turha yrittää jotain jääkaappia mulle tuoda, et kun ei ole kattotelinta mukana, niin sitä ei saa mitenkään roudattua. Mut sanotaan, että CD-soittimet, kodin pienen elektroniikka ja sanotaan, että ihan pienet matkatelevisiot ja no ei oikeastaan pienet telkkaritkaan, kun ei niillä tee tänä päivänä mitään, mutta kaikki yli 20 tuumaa suuremmat tämmöiset kyllä huomioidaan, että saadaan niistä hyviä varaosia. Joo. Kello jää kondensaattorita. Ja sitten tosiaan niin tietokonetavara, kytkimet. Niin, penaneloset olisi oikein mukavia, niissä muistikortit ja kova levyt olisi ihan kiintoisia. Joo. Kiintoisia kohteita. Ja muistit tietenkin kanssa. No, hei, mä toivotan onnea sulle tämän päivän, joo, voidaanko sanoa, tavaran metsästykseen, miksei voida. No, annas mä näytän, hei, kuinka hiton hienon takin mä olen löytänyt. Katsokaa ihmiset, mitä tyypit heittää tonne roskiin. Varos, ettei tuu alas se modeemi siellä. Siis katsokaa, tämmösiä takkeja ihmiset heittää roskiin. Tää on ihan roskiksesta. Onks toi se, mitä bongattu mä eilen testasin? On. Toi on helvetin siis lämmin takki siis, ja varmaan aika kalliskin takki. Siis samanlaista, se on se sininen, mullahan oli 2. Joo. Mut tämmösiä ihmiset heittää roskiin. Mulla jos mä oon niinku töissä ollut, niin ei mulla tämmösiä takkeja niinku varaa ollut itse ostaa. Mut näissä niinku tarkenee. Tosta muuten Pokemon kerran meni ravintolalla, niin Poke repäs tonkin rikki tosta noin. Minkä takia? No se otti vähän turhan kovaa sen sieltä narikasta pois, mutta ei niinku mitään vikaa. Kai sä siitä laskun pistit. En mä pistänyt, kun niitä ne menee vähän takista kuin takista. Mutta tuommoista tavaraa näillä kyllä tarkenee siellä olla passissa. Et tän kun pistää päälle, niin se on aivan sama niin kuin jossain makuupussissa siellä köllöttelissä. Että tarkenee, joo, untuvissa. Hei, mites keitettäisikö me vielä yhdet kahvit, kello on 5:30, niin jos sitten siitä lähettäis kohta kahvien jälkeen. Näin tehdään, mulla on otettu termospullo ottaa mukaan, mun piti se ottaa, että olisi jotain lämmintä juotavaa, mutta täytyy siinä puolen päivän jälkeen käydä jossain kahvili lämmittelemässä, niin jaksaa. Jees. Hei, paljon onnea metsästykseen ja toivotaan, että saat auton täyteen tavaraa. Kiitos.